Vuoden viimeinen Japanin paketti. Jälleen videopeliaiheista tavaraa, ja tuskinpa löytyy mitään hyödyllistä. Alright, valtava Dragon Quest track-pehmolelu. En tiennyt, että se oli näin iso. Mihinköhän sen laittas? Siitä oli Dragon Quest uunikintaat. Kuten näkyy. Nää olisit vähän liian pienet. Sitten vielä tämmönen perus oranssi slime. Ikoninen Dragon Questin vihollishahmo. Ja tää oli sit paketin ainoa varsinainen peli. Final Fantasy Tactics Advancen keräilyversio. Ihan mukavan näköinen laatikko. Jostain syystä innostuin tilaamaan Yokai Watch-tavaraa. En oo pelannut näitä pelejä, mutta nämä hahmot on mulla Final Fantasy 14 minioneina. Ja tässä tämmönen Yokai Watch-kello. Japanissa tosi suosittu. Näitä on siis tarkoitus kerätä näitä tämmöisiä mitalleja ja niitä syötetään tuohon kelloon. Ajatus oli siis, että näiden avaamisesta voisi saada jotain hauskaa kontenttia. Ja tässä olisi lisää avattavaa. Tämmönen Persona 5 avaimenperäkokoelma. 8 kappaletta ja ilmeisesti joka hahmo. Ja tässä taas Persona 3 minifiguurikokoelma. Tosiaan videosisältöä varten tilasin tämmöisiä avaamattomia pakkauksia. Todennäköisesti avaan nää tuolla mun englanninkielisellä Super Umai-kanavalla. Kannattaa siis seurata sitäkin. Siellä on vähän erilaista sisältöä. No niin, sit on Persona 4 figuuria. Mulla on tätä samaa sarjaa jo pari figuuria ennestään. Sama pelifirma, eri peli, eli Catherine-figuuri. Erittäin uniikki ja mielenkiintoinen peli. Ja mahtavat Shoji Meguron musiikit. Joo, muumipipareita. Oon ollut suuri muumikeksien fani jo ysäriltä asti. Ja halusin testata, että onko nämä Japanin versiot mistään kotoisin. Makuja ainakin on erilaisia. Eipä taida semmoista pakettia olla, missä mulla ei olisi pelilehtiä ollut. Pari Persona-aiheesta ja PlayStationin 20-vuotisjuhlanumero. Kukas muistaa Parappa the Rapperin? Viimeinen lehti Final Fantasy 10 V-Jump spesiaali. Kaiken näköistä ennakkotietoa pelistä ja hienoa taidetta haastatteluineen. Sellaiset setit tänään. Kiitos kun katsoit.